Mutta hei, niin. Se Maarit on sellainen 17-vuotias, pitkät hiukset omaava tumma tyttö. Tumma tyttö? Ne hiukset siis, niin ne on tummat. Jaa, niin on. Ja Hentsu tai se tolppakoipi kävi tyynesti paskalla siellä naapurin pihalla. No niin. Et terkkuja vaan sinne Imatralle. Tämä luulee, että se Friedopudi on nykyisin englanniksi. No sovitaan, että kerrot sitten vähän myöhemmin niistä sun kesälomaseikkailusta perversien ystävien seurassa. Jaa. Tämä koeläinpuisto-ohjelma pyörähti käyntiin Jukka Kuoppamäen Oi rakkahin kappaleen tahdissa. Ja lähetys lähetetään pääosin suorana täältä Räikön Rähkälän kansanmusiikkifestareilta. Niin, eli hilanvitkut ja hyppälöistä. Kyllä, joo. Perkele, mä en taju enkä ponia, enkä hiffa, enkä snaja, että mitä vittu me tää haahuilla, No. Vai ootko sukka seonnut lopullisesti? Tämä ei alun perin ollut minun idea, jos muistelen vähän tarkemmin, niin kenellähän täällä piti olla keikka. Jaa. Kerrotaan nyt kuitenkin kaikille kuuntelijoille, että minun nimeni on Gösta Sundqvist ja yhdessä tämän laulavan raitiovaunun kuljettajan tai rupsahtaneen rattopojan isoarska Tenkasen kanssa me pyrimme välittämään teille tunnelmia tältä festivaaleilta ja lisäksi matkaimäntä Tarja Loponen kiertää oman kuvausryhmän ja äänitarkkailijan kanssa haastattelemassa yleisöä ja esiintyjiä, joten eiköhän me anneta Tarjalle puheenvuoro heti seuraavan levyn jälkeen, vai mitä meiltä ruppana on? Siis Tarja vai? Ei, kun sinä. Vai puhut sä blösöpompulla mulle? Kyllä. Sulla on nyt parrastakin jotain mäihää. Missäs mulla? Siinä on hyvä pimppi pilattu hampaalla, niin kuin mummo sanoi sille lihakaupan lennolle. Vai niin. Ja sit Maarit teki jäätelöpallon niinku pyörittelemään niitä käsissä ja sanoi, että hän on just tullut paskalta. Ja se oli vielä suklaa jäätelö. Ja me ei meinas ykät lentää Hentsun tai ruokolaisen hinurin kanssa. No kyllähän mie hinun tien tai henkulin kuvalla vieresni tuota asuuta. Ja silloin sin likal oma talo tai kesäasuntola, miss hyö häntivät ja hässivät tai nukkuvat kesäsi. Jaa. Se on sellainen kätteen käyvän näköinen kotelo, se Marsu tai Maarit. No kävikö se Henri sitten sun pihalla paskalla? No käyhän mie siellä itekkii turahuttamas tortut. Ai niin. Siinhän sitä onkin kasvulannotet kukilja Maria puski. No varma. Mut nurmikko, kun ajelua, niin pitää olla puutsit jalassa. Joo, mut nyt lopetat ne kakka- ja pissajutut, Arska. Ne kuulostaa todella typeriltä. No mut kun ne tarinat on tosiaan. No ei siitä oo kysymys. Perkele, kun näkisit sen nuoren parin, niin et ihmettelis, et mistä mä puhun. Mut me ollaan täällä töissä eikä kertomassa mitään höpö-höpö-juttuja. Se on ihan samantekevää, mitä sä touhuut vapaa-aikoinas, mut suorissa lähetyksissä on pakko skarpata. Tai me ollaan kohta Lietteen Teron kanssa tekemässä samaa ohjelmaa. Ei perkele. Onks tää nyt jo niin vakava juttu? Kyllä, kyllä. Mut mennään nyt itse asiaan. Eli täällä ulkolavan backstage-alueella on omaa esiintymisvuoroaan odottamassa suomalais-amerikkalainen Drastic Elastic Plastic-yhtye, joka hurjasta lavashowstaan ja tuosta ulkoisesta olemuksestaan huolimatta on laulu- ja soittotaitoinen bändi. Jukka Käbipakkala, sä soitat bassoa ja funkiharmonikkaa ja toimit yhtyeen managerina ja puhemiehenä. Miten tämä teidän edustama musiikillinen tyylisuunta sopii tällaisille kansanmusiikki- ja laulufestivaaleille? Ihan hyvin alkaisi olla muuten meidän hoki, kuka antaa ääne. Hey you motherfucker, gimme A. I wanna do that, what you wanna do, gimme, gimme, gimme. One, two, three, four. My mommy that she's smiling. Luulin, että se on porkkana. Näyttää se nyt pikkasen tämmönen kuivunut kökkele. Tää on joku kuivunut kurkku enneks hiffatti, et holy baloni, niin se olikin koiran paska. Miltä semmonen mahtaa maistuu? Eikä suostunut silti ottamaan sitä pois suusta. Kuivun kökkele. Luulin oli niinku snadisti nälkä. Snadisti. No tuolla on Simatral. Tässä aika lähellä yhden talon pihas enemmänkin aamupaloja. Älä nyt tommosia. Okei, kun on
torpedoja. No mitäs mieltä rock'n'rolle on? Lähettäisikö Scrooge'a? Vai luotetaanko sokeasti siihen, että joku kiva ihminen korjaa taas talteen kaksi vanhaa kantujätkää? Kiva ihminen. Ja antaa safkaa jo, jos se on kimma, niin vähän vielä fjösaa, eli fjunturaa. Onko tämmöistä tapahtunut? Kuuluuks musa mun pään sisältä vai kulaks tää joku bändi? Ei kun sulla on Jarmo nyt kuule kuulokkeet päässä. Oh. Niin, mut piuha ei oo kiinni missä. Kato joo. Riekkuvarallalle. Hei, no perkele, tässä tää nyt on. Good morning, mummat!
Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavo ja pukuvuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurila. Radio Masia kiittää. Eli myös Koeläinpuisto-ohjelma lähetetään suorana lähetyksenä täältä Radiomafian synttäribileistä Helsingin Senaatin torilta. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist ja yksi tämän vesileikkikiertueen loppuhuipennuksen pääorganisaattoreista ja puuhamiehistä on kanavan huvitoimikunnan ja erityisohjelmaneuvoston varapuheenjohtaja, viihdemusiikkipäällikkö Pekka Nyyssönen. Terve. Nyba. Miten tämä huvi ja juhlatilaisuus on toistaiseksi sujunut? No niin kuin näkyy, kaikilla on kiva. Tai ainakin mun omasta puolestani mä voin todeta, että hei baboriba. No niin. Haluaisitte tällaisen nybanaamarin, missä on niinku muhkurainen slarva nenen paikalla? No en nyt mitenkään välttämättä. Vai meinaat sä, että sitä erottuu muuten niinku joukosta vai? No, siinä on sellainen vaara olemassa. Vaikkei Jackie eikä Makkiskaan huolinnut tällaista naamaria, no, niillä on jo omasta takaa kulli otsassa. No, tää oli vaan vitsi. Hyvä vitsi. Vai kuuleeks ne, mitä me nyt puhutaan? Kuulee. Mulla olisi nimittäin pari aika kipeätä juttua. No, siellä saattaa nyt Arskalla ja Tarjalla olla haastateltavana joku johtoportaan jäsenistä. Eli mikäli juontajakollegoista jompi kumpi on kuulolla, niin olette nyt mukana suorassa lähetyksessä tai heti tämän seuraavan levyn jälkeen. Tää hei, kuule, hei, entäs hei tämmönen pystispipo. Tää on niinku tällainen jättikokoinen ämmäntissi, minkä mä saan yhdeltä Hentsolta lainaksi. Antaa nyt olla vaan. Etukeno, merkällä satsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee. Tai siis tää on yllättävän korkealla. Ainoasti mulla jäis kyllä hyppäämättä, mut mä nyt en oo muutenkaan mikään yllytys. No, ei tässä siitä oo kysymys, kun mä vaan tarjoudun vapaaehtoiseksi lievän painostuksen alasella. Kun kukaan muukaan ei ollut kerran halukas suorittamaan roihakas tätä tandem-bensinä. Joo, eli kerrotaan nyt meidän kuuntelijoillekin, että yksi illan kohokohdista on koomikkopari Roihaet Ulmasen suorittama syöksy sukellus palavaan nystesaaviin. Pelkät sukkahousut jalassa. Ei kun hei, ekanakin tää on tandem-bentsihyppy. Tandem-bentsihyppy, ja sukkahousujen lisäksi meillä on omat vaatteet mun käsittääkseni alla. Ai onko? Ja vielä ne turvavaljaat ja vaijerit. Ja meidät sytytetään tulee täällä ylhäällä. Et toivottavasti ne liekit sammuu sit kun läsähdetään siihen ämpäriin. Joo, hei, mä oon ymmärtänyt, että idea on lähtöisin kuuntelijoilta vai mitä? No siitä Roiha osais kertoa tarkemmin, kun mä teen vaan niinku käsketään. Mut kieltämättä ihmetyttää, ettei niitä valjaita ja turvaköysiä ole vähänkynyt vielä missä. Eikä muuten Roihaakaan. Suunnilleen 60 metrin korkeudessa nosturin lavalla tai tällaisessa pienessä ahtaassa korissa. Ja tätä nostetaan vielä 100 metriä ylemmäksi, koska tarkoituksena on suorittaa se tandem benchihyppy uudesta ennätyskorkeudesta. Hei. Vai mitä sä pyyhätät siellä korin pohjalla? Ei kun helvetti, tää on kauheeta. Ei ihmistä saa tälleen kiusata. Kuule, kohta noustaa tähän korin reunalle katselemaan kauniita maisemia ja ihmettelemään tuota ihmismassaa tuolla alhaalla. Lopeta. Mikä jo odottelee malttamattomana, että jos te hyppäättekin ohi ja viskaudutte littanaks noille mukulla kiville. Älä. Hei, kokeillaas vähän keikuttaa tätä korjaa, niin nähdään, että onks tää edes tukevasti kiinni tossa nosturin nokassa. Pyydät sä, että laskis meidät alas, kun mulla taitaa olla sellainen 7 kilon ruskea savi. Joo, mä kuulin, että se kakahaju tuli tuulen mukana tuolta Vanhakaupungin Lahdelta. Tai niin kuin me ollaan bändin keskuudessakin juteltu, niin ehdottomasti suurinta mielihyvää ainakin mulle tuottaa kuulla omia kappaleita. Esimerkiksi Radiomafian Koeläinpuisto-ohjelmassa lauantaisin kello 18-20 ja uusitana keskiviikko- ja torstain välisenä yönä keskiyön aikaan. Tietysti enemmänkin ne vois soittaa meidän CD-sinkkua, vaikka saman kappaleen useampaan kertaan, esimerkiksi 10 minuutin välein.
Ja tuskin se Suikkasen Maarit ees muistaa, että se laittoi pikkuhousut väärinpäin jalkaan, että se niin. Side oli siitä ulkopuolella. Vittu, mä repesin. Se oli tosi naurettavan näköistä. No niin. Jos vielä Nyban tai Pekka Nyyssösen kanssa keskusteltaisiin näistä tämän juhlatilaisuuden tapahtumista, niin mitä mahtaa olla vielä tämän illan ja koko ensi yön kuluessa luvassa? Äsken oli ainakin puhetta jostain Radiomafian ohjelmaryhmän ja toimittajien omasta bändikatselmuksesta. No joo, mutta tässä on muuten ne Maaritin pikkupökät. No niin, ihan niin kuin näkyy, juttuja. Näissä on niin kuin Japanin lippu täällä jalkon välissä, kun haarakillassa on veritahra. No niin, okei. Okay. Mutta tosiaankin, tämä kanavan työntekijöiden omien orkestereiden ja bändien suurkatselmus tuntui loppujen lopuksi paremmalta ja ainakin halvemmalta ratkaisulta kuin ne samat bändit kuin kaikilla muillakin festareilla. Kyllä, kyllä. Mm. Ja osa näistä meikäläisten bändistä osaa jopa soittaa jotakin. Tosin aika pieni osa. No siellähän on mukana muutamia todellisia tekijämiehiä ja miksei myös naisia. Ai on vai? On. Puhutaankohan me nyt samoista bändeistä? Nyt olisi mielenkiintoista kuulla, mitä Arskalla ja Tarjalla on kerrottavaa tästä tapahtumasta. Eli lähetysvastuu siirtyy teille heti seuraavan levyn jälkeen. Kitari Ankka vai mikä vittu Anhi sen osa? Ankki Berner. Hei kuule, etteks te just sen Suikkasen Maaritin kanssa näyttänyt mulle persettä siellä ravintola Jannen pihassa? Kun oltiin kiertueella. Tai mä nyt lähinnä vaan toimin matkajohtajana tai matkaemäntänä vesileikki kiertueella. Et tuli vähän välillä syötyä ja juotuakin, eikä vaan painettu tukkaputkella. Kun kova hommahan se on. Mut siellä tosiaankin pari mimmiä muita mutkitta pyllisteli ulkolähetysauton ikkunasta. Älä jumala. Joo, tai painu silleen pakaran tuulilasia vasten ja remitteli reippaasti, kun mä kävelin siitä ohi. No joo, siellä oli vähän ylimääräistä hässäkkää ja ulkopuolista porukkaa mukana. Vaikka yleisesti ottaen, ihan niin kuin tuo Pauli Makkonen palaveripalautteessakin totesi, niin kiertue sujui siivosti ja jopa harjoitettua paremmin. No varmasti. Tästä on tytöt ja pojat hyvä jatkaa. No kuka siellä Dösan katolla siis pylsi? Ja jako käytettyä radiomafiakortsoja, kun Liette Tötterökki on ruvennut vapaaksi taiteilijaksi tai kirjailijaksi. Et sitä sen rocktietosanakirjaa venää varmasti moni jätkä kauhusta kankeen. Kun ei yhtään tiedä, mitä paljastuksia sen kirjasivut oikein löytyy. Mulle se sanoi se häppäri terassille, että se on itse ajatellut olla kuitenkin se keskiaukeama poika pelkäs poolopaidassa. Yäk! Should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease. You're happy when I'm on my knees. One day is fine, the next is black. So if you want me off your back, well come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? Decisions bugging me. Decision they molest me. If you don't want me, set me free. Set me free. Exactly whom I'm supposed to be. Hey, don't you know which clothes even fit me? Come on and let me know. Should I cool it or should I blow? We'll be right back.
or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble. And if I stay it will be double. So you gotta let me know. Should I cool it or should I blow? Joka sunnuntai Radiomafian listaohjelmassa. Onks Tarja saanut jo tällaisen Radiomafian poolopaidan, mitä tuo lavan takana jaettiin ilmaiseksi? Ei, mulle ei oo. Mä ajattelin yhdelle Harsia Tonille antaa lahjaksi tämän paidan, kun Toni valmistuu tänään merkonomiksi. Ja tonne vaan, kun sitä elämässä tarvitaan. No niinpä niin. Mun pitäis varmaan ite vetää tää riepu päälle, kun näistä kesäkamoista tulee kaalas. Ja voihan tää pestä, jos kainalla dyfaa hiel. Perkele, tuot tulee sunkka, tai sit tuuli on tempassu irti sen puolijoukkuetteolta. Kun niit keppejä oli vitun vaikea saada kunnolla kiinni, vaikka itse autoaliupseri ja väijykönne tenkari johti niin teotan pystytystä alkoi. Mitäs perkele, että täällä touhutaan? Te olette suorassa lähetyksessä ja arska vaan vembuloi kuin 500 ruplaa huora villin näköisessä vetimissä. Eikö teidän pitänyt kiertohaastattelu tehdä? Ei, kun mä kato pelästyn, että onko se kolme hengen kupoliteltta joto siirrannut niistä telttakepeistä. Helvetin. Se on samanväristä kangasta kuin toi sun rotsi. Ai. Ja mä oon henkilökohtaisesti vastuussa siitä, että se ylipäällikön komentoteltta pysyy paikalla. No mitkä helvetin huorapukin kamppeet sulla on sitten niskassa? Paitakin onko hilpeillä hinaajalla ja tuolla kaulaketjuu käyttää yleensä eltaantuneet rantahintarit, jossa on Roodoksen homobaali. Siis, Jöde, hei älä viitit, kun täällä on lahjapaketissa sullekin samanlainen. Kun nää on Euroopassa, niin muotia. Hei, jotain jumalauta. Ja tää on mun keikkakostyymi. Jos täällä joutuu vaan kesiintyä, niin mä stikkasin tän läpinäkyvän Enrico pitsipaidan päällä. On hieno musta ja paita. Mustan paidan kanssa yhteen sopivat mummovainaan valkoiset prässärit jalkaan. Ja HKL helle sandaalit. Näissä on niin komea solki. On. Sulla on itelläs aina noin samat saatana pesemättömälle perseille haisevat verryttelyhoukka. Ja puolijoukkuet teltta päällä. Älä nyt vittu. Et siikastukka joskus ittees peilistelleks, kun tuot mulle vittuille. Hei, no nyt kyllä rauhoitutte molemmat. Ja no, hei, jöstä, koita nyt tätä onnen amuletia. Pane nyt pois se amuletia. Kokeillaan nyt, et onks tää kaulariippuksen ketju riittävän pitkä, kun sulla on niin paksu tää niska. Ei, tommonen riitä. Mut tää on hei säädettävissä, kun tätä lukkoa voi liikutella edes takaisin. Tämä on muistaakseni Hermeksen helmisydän nimeltään tämä asoliittiriipus. Ja se vaikuttaa avialliseen elämään ja toimii tavallaan onnen amulettina, että käy edes kotona plaksi. No niin, josta kokeilla. Mitäks minä nyt tarvitsen? Tämä kivi tavallaan niin kuin, tää lisää seksuaalista vetovoivaa molemmin puolin. Mäkin kävelin sieltä Padaloonin pasarikuilta takaisin hotelliin nää korut kaulassa, kun siellä ei ollut missään mikään lahjapaperia myynnissä. Niin valehtelematta ne paikalliset piukkapeppuiset parinomistajat, no niin. Ne pörräs mun ympärillä kireet shortsit jalassa ja pippelit pystyssä. Oi herra, siinä oli sit suorastaan vaikea valita tai kieltäytyä niistä tarjouksista. No. Niin kun varmasti hyvin ymmärrätte, kun nainenhan mäkin vaan olen. Niin vaan. Ja vielä tosiaan, sieltä parhaimmasta päästä, niin kuin Harman Jackin sanoi, kun se joutui puolustelemaan mua siellä kanavapalaverissa. No perkele, ilman kun se sit iski mullekin silmään, kun se näki tämän korun mun kaulassa. Jotain tämän riipuksen sitten tälle Ankille. Vaikka ei tämäkö mikään naisten koru olekaan. Päinvastoin. Mä jos näen tällaisen roikkuvan reteenäköisen kaverin kaulassa, niin mähän kienää ja kehrään kuin kissankotelo märkä. No ehkä Arskankin kannattaisi sit lahjoittaa pois se oma kaulakoru, niin tulisi välillä tehtyä tätä ohjelmaa. Tai sit mä myytän vaikka vesileikkikiertojen kirpparilla. Roihakin sanoi, että kyllä se kympin maksaa tollaset koska tahansa.
Tosi, mä en sit tiedä, että tarkoittiko se mua vaan tätä korua. Näin on. Mä keräsin kas kiertolta kaiken mahdollisen myytäväksi kelpaavan visusti talteit. Saatais uusi vene sinne teknisen henkilökunnan huvimajalle. Älä perkele. Kun Iso Jorma ja Pikku Jukka muutti takasta sen puisen soutuveneen. Joo, mä kuulin siitä. Kun ei Kallioluodolta löytynyt muutakaan poltettavaa. Ei mitään poltettavaa löytynyt. Ei mitään. Tai ne oli sitä metallista pulpettivenettäkin koittanut ulkogrillissä polttaa poros. Mutta eihän teillä ne onneksi pala. Ei pala. Siitä tuhoutui vaan se perämoottori. Joo. Eiköhän me uus saada hommattua, kun kyllä nää toimittajien tavarat käy kaupaksi. Menee kuin kuumille keihin. Kun tässä on yhden tytön rinsikat ja sit Suikkasen Martun sukkikset ja Hensun pesemättömät puuvilla pykät. Hyi helvetti. Kynnä muuta siellä. Pane pois. On mikkiä ja häinneiksi ilmoitettuja datnauhureita ja erilaista lähetyskalustua. Niistä kun irrottaa törät ja tai hio poisti sarvimerot, niin sitä voi halvella hankkia koko kaluston. Jos on oikeassa perustaa oman radioaseman tai TV-kanavan. Rikollista toimintaa. Jotkut on kato pelureita ja toiset sitten pelkureita. Näinhän se on. Ja komeamman näköistähän se olisi, kun sunkka sujastaisi sukkana täältä yläilmasta. Minä? Ja tömähtäisi turvalleen tuonne kivetykselle, että paska lentäisi. Sä voit itse hypätä suorin vartaloa kerjeen vaikka pelkässä pitsipaidassa, kun sulla on kerran tommonen esiintymisasukin päällä. Aita, hei, mä voisin vain kuurautua, kun pikkulikkanakin hypitti heinäladon ja naveta ylisiltä alas. Ja no nyt. Tää tuossa saatana toistasta metriä. Tarvisi puista oksia pitkin maahan, mut kun mulla on just veikattain moonisen. Eli Maarit talossa ja rättiviikko meneillään. No niin, eikä se tuu sen. Lempsut, eli remontit ja puolukkapäivät. No niin, hyvä, hyvä. Kuukauden suosikin. Tää Juha on sit levoton tuosta suusta. Okei, rivoroiha. Vähän niin kuin Säynevirran Sami, eli Satula. Kun se tykkää olla alla. Se mitä? Ei mitään, kun nyt mä eksyin taas asiasta. Mut vähän kuule, kun vielä jatkat tota vinoilua, niin se ei ehdi edes laittaa ämpäriä alle, kun sä tipoudat täältä tonne juhlaväen joukkoon. Niin, mitä siitä sanot? Eikö sun muuten upeat maisemat? Älä nyt liioittele. Ei tää Helsinki nyt niin iso kaupunki oikeastaan olekaan, kun sitä täältä ylhäältä kattelee. Ei oo, että on mitään esimerkiksi johonkin Lievälään verrattuna. Tässä Helolta ja Halloo. Kyllähän miekin on kiertänyt jo jonkun verran tätä palloa. Milloin hiihtämällä ja milloin jalan. Mut se onko sais pilkkimällä kerraakin kalaan. Kun siellä Pyykäniemes aukas on radion, niin jo vittu hiljenee se hiihtostadion. Kun elokkapuista porukat rupijaa rappaamaan. Ja toisiaan ja vieraitaan milloin tappaamaan. Ja onhan siellä miekin jo välle ollut mukana. Hiihtohaalares heilumasko perää pukaamaan. Ja lauantaishan myös sitä kuunnellaan tykätään. Sen tahisko Anun persiisen paruun lykätään. Kello 18, kun se alkaa, niin mie vilahuttelen Anitaan keskijalkaa. Siihen myökin, kun elukat köyritään. Ja menneiden vuosikymmenten musiikin tahis möyritään. 10 pistettä ja kultainen mitali koeläin poisto. Kun he antavat arvon hiihtomestari moisto. No niin, melko hulppea on meininki tällä hetkellä täällä Senaatin torilla, kun yllättävän nuori yleisö on keksinyt kierritellä esiintymislavan virkaa toimittavasta multa kasasta tuollaisia miehen nyrkin kokoisia mutapalloja, joita on sitten kiva heitellä ympäriinsä. Nyt jos tietysti kun olen herrasmiehenä, niin levittäisit sitä sun luonnonsuojelija takkia sen verran, että saan sujautettua siteen paikoille. Ja vähän vaatetta yllä, kun mulla on ihokin ihan kanan lihalla. Eiköhän se järjesty ja Ulmanen ei kurki sieltä liepeen alta. Hei, kuulit sä Kaitsu? Kertaat vaan mielessä sitä hyppyä etukäteen, ettei tuu yllätyksenä se alastulo, kun sehän siinä on aina pahinta, vaikka ilmalento olisi kuinka pitkä tahansa. Ja nyt on turha täristä, kun on paskat housussa. They got you crying, baby's in my head.
nämä Radiomafian suora koe-eläinpuisto-ohjelma lähetetään täältä yritysjohtajien läsnäoloseminaarista Kiks-klubilta Helsingistä. Oh yeah! Oh yeah! Ja mua kiinnostas kuulla, kumpi tää mun mukanaolo maksaa. Mikä kumpi? Se sun yhtiös vai sit tää Yleisradio kautta Radiomafia? Se on keikalla täällä, eikö se on sun... Mä en mä ohjelmatoimisto ootees kysynyt, et olisiko niin kiinnostusta osallistua siihen mun Karjala-kierroksen rahoitukseen. Ois pitänyt kysyä kyllä. Kun ei mun kiteelt olis muuten kantanut tähän koe-eläinpuisto-ohjelmaan ees lähteelle, Urosen Arskalla ja Kinnusen Ilpolla olis ollut joku palaveri pillurallissa. Mikä sellainen? Se on semmonen uusi sekskaraoke-baari Koivukylässä. Pilluralli? Niin. Että mun kaima eli Urosen Arska koukkas sit tätä kautta, kun sillä on nyt alla tuliterät Vingo. No niin. Se on rahamiehi. Kyllä, kyllä. Mut pieni lisä ei olis kuulemma pahitteeks, kun kasokin on niin kallis nykyisin. Ettei palokandes koukkailla, vaan ajaa niinku suorinta tietä kiskoja pitkin kuin juna. Tai kolmosen ratikka, joo, kun kyllä. Nehän skulaa sähköllä, niin kuin Urosen Arska just tossa tullessa totes. Kyllä, kyllä. Tai se on mulle kuin pikkuveli tai broidi just tää Urosen Arska. Vaikka se taitaa olla mua vanhempi. Vanhemman näköinen. Nää hirveä on mullakin pari nuorempaa kaveria tai frendiä. Kenelle mä oon sit niinku se turvallinen isoveikka tai veitikka? No varsinainen. Tosi turvallinen. Terkkuja vaan Heltsulle ja Markukselle ja Punapää-Tommille. Punapää-Tommille? Niin, eikä mä puhu nyt sen tukasta vaan jostain ihan muusta. No munanpäästä tietysti. Mut mä tarkoitin äsken ihan eri asia, kun mä puhuin pikkuveljestä. Niin, sä puhuit siitä, mikä sun roikkuu siellä jalkojen välissä, eli se... Hepsetti tai hupituutti, niin kuin toi mäskimakkonen asia ilmaa. Läskimakkonen? No, kyllä muuta ne mielessä. Tero kanssa veti sitä omaa souta tuon saunan lauteella. Ei kai. Ja vielä naisten puolella. Voi jumala. Mä otin kuviakin sit tilaisuudessa. Ja tossa kuvassa näkyy muuten ihan selvästi se Tero tai Tötsä pikkuveli. Kato joo. Se kurkkii tuon Paulin kainalo alta. Ai. Teron pikkuveli. Niin siis pikkuveli ja pikkuveli. Niin siis toi tynkä, joo. Hyi helvet, mitä se on ton värinen? Ja tossa se roikottaa tai leputtaa sitä Paulin otsalla. Hyi helvet. Kun se ite istuu ylevällä lauteella. Oh yeah. No teillä tuntuu nyt Arskan kanssa kuitenkin synkkaavan niin hyvin, tai sitä juteltavaakin taitaisi riittää pojilla vaikka koko illaksi vai kuinka? No kyllä, ja hitto vie vaikka koko viikon loppuun. No niin. Joo, mut mä en sit mikään hämärähenkeen ilanvitkuttelu tai siihen ränttätänttärinkiin suostu. Yeah. Mulle nyt naiset ja ehdottelee milloin mitäkin. Niin yleensä kirjoittelee. Niin kuin nyt tää Heidi Porvosta. Joka toivoo, tai suorastaan vaatii saada kuulla Nordmanin stygen B-May. Se on B-May. Mikä? B-May. No jotain siihen suuntaan. Vaikka tämä Nordman nyt tunnetaankin nykyisin kotimaansa, eli Ruotsin rajojen ulkopuolella paremmin nimellä Puolitenkanen, eli Pikkuarska. B-May. Tää poikien kanssa eli Heppi Keppi Hetsu ja Molo Markuksen kanssa ajateltiin ekaeks, et bändin nimi vois olla vaikka Repe ja Reppu Miehet. No niin joo. Mut siitä piti sit luopua, kun yks Pepekin perusti bändi. Ja sille yhtyölle tuli sit melkein sama nimi. Helvetti. Good morning, mummat! Joo, ja kyllä riidat kannattaa riidellä pois ennen kuin se on liian myöhäistä. Tiedätkö, Olli, se pitää kyllä paikkaa. Tässä on nyt näitä mun karaoke-kasetteja. No niin, paljon olen niistä kuullut puhuttavaa. Eli Kuningas Cobra, Kulli oli kesähitit 96. Näitä on näin helvetin paljon. Parikymmentä erilaisia. No niin, tässä on parhaat mahdolliset musikantit mukana.
ja suomalaiset huippusolistit. Eli näissä on valmiina laulu. Niin, tosi sen laulu voi feidata se vittu, jos ei itse halua hoilattaa säästyksen. No niin, se on hyvä idea. Keitä näillä kaseteilla sit esiintyy? No tässä humppaurmurit kasetilla on solistina Markku Syväoja. Joo ja nuorten tanssihetken teknolusta vastaa imatralaisduo ruskeat silmät, eli Hentsu ja Maarit. Joo, ja mä esiinny ite laulusonistina tässä Pekkaspäivän ratoksi rokkipotkurissa. Sulla eikö se ole makeet? Joo, ja sitten täällä on tähti esiintyi joka lähtö, eli Kirkasta ja Danista Kalevi Könösen. Kaikki kovat. No miten sä, Kride, tulit aloittaneeksi nää taikurin hommat? Eikö se vaadi sentään useamman vuoden tai ainakin useamman kuukauden määrätietoista harjoittelua? Ja sä sanoit, että sä vasta viime viikolla hait taikurisopista silinterihatun ja samettiviitan ja taikasauvan. Niin ja nimenomaan hait, etkä ostanut tai edes vuokrannut näitä rompeita. Vettä, nää ei oo mitään rompeita, ne on ainoa taikurikama. Tiedätkö ne kamat tai mitä kama on? Kama. Okei, tosi mystikkaat, japanapa, nii katalka, tapa. Älä osusta Tseban kanssa, tai kohta alkaa todella tapahtua, kun mä huitan sen sun pään irti. Älä nyt ärsytä enempää, tai Arska ryhtyy tosiaankin tuumassa toimeen. Eikö sulla ollut joku oma bändi, Screamers vai mikä se oli? Oliks ne teidän ne rummutkin vai? Yes! Ja mä oon vittu ainut sijankuulikalva! Ja parasta vuosikertaa, mitä löytyy, tiedätkö se vuosikerta? Siis mikä vuosikerta? 74, 75! Ja aina kun mutsi laittaa, että mä oon syntynyt samaa voice.
Onko siinä koe? On. Onko siinä eläin? On. Onko siinä puisto? On. Mikä se on? Koe-eläinpuisto. Lauantaisin kello 18.20. Mut minkälaisia temppuja sä oot, Gride, ajatellut tänä iltana tehdä? Rekku mainitsi jo jonkun pempputempun, mutta älä nyt sitä kuitenkaan tässä ala esittämään. No ekaks tulee vähän tuolin standaavis jalat koukussa ja sit yhden jalan ja lopuksi ilman jalkoja. Varmaan. Ja sit sahataan elukoit kahtia. Et sen takia mulla on nää marsut mukana. Jengi tsiikat. Vittu mikä fakiri, kun mä vaihdan kuolleen rota elävän rota. Sä huijaat vai? Ja sit kokeillaan ekaa kertaa ihmisellä tavatemppua. Ja moottori sahaa, kun on isommat muut. No varmaan. Mut siitä ette puhu Lornalle mitään, kun muuten se ei suostu. No ei kai se nyt saatana. Moottori sahaa sua. Ja muutenkin voisitte mune ja motsin mieleks koa jotain hönkkaa, kun se vikkaa henkasta. Mikä? Tiedätkö se henkka oikee hyppihämyjen? Jumil Jeesus! Henkka! Ja verpalovideot ja flipperit ja mutsin kauloradio siinä tulipalos ja flekkis kun duunattiin musavideo! Mikä kyllä onnistui aika hyvin! Kaatellaan, että se tehtiin meidän himassa tää House Burning Down! No supelo tai suutko suostu? Tai tarina kertoo, että Manner Suomesta sinne Segelbyyn ja Haldeksholmenin rantarosvoleiriin olisi yksi kaksi yllättäen ilmestynyt kalja palkalla, jollottava tyhjätasku Trubaduri nimeltä Arnheim Hindhaara, joka aikaisemmin ajoi paskakärryjä ja lantavankkureita pitkin Helsingin katuja ja kujia ennen kuin ryhtyi sitten viihdetaiteilijaksi. Vittu, sä säväsit ton taas omasta päästä. Ei, kun ihan tosi tarina. Sä oot vähän niin kuin se nälkäyhtyön rumpali, yks Salon Teemu tai Depa. Kuseta kaveri. Sekin aina kusettaa sitä Henkkaa tai Hentso. Tai vie niin kuin ulos. Vaikka Hentsolla on tietysti kaulapanta ja kuonokoppa tai sit ämpäri päässä, ettei se pääse nuoleen itteensä. Sähän voisit, Arska, oikeastaan lukea hei nyt niitä kuuntelijoiden lähettämiä levytoiveita, joissa lähes kaikissa on toivottu nimenomaan nälkäyhtyön loistavia biisejä. Ja yllättäen kaikki toiveet on tullut samasta osoitteesta. Näin kai se oli jo. Eli se on jo riittävän hyvä syy jättää soittamatta tän yhtiön Tsibalen tässä ohjelmassa. Ei, kun ihan oikeesti, kyllä me voidaan jokumista. Se kysyi mut hiljattain tää Tepa tai Teemu, et niin. Sanois siihen iso Aska, kun oot kerran todella kokenut ja arvostettu esiintyjä, et mitä minun kannattais tehdä niinku nälkäyhtyön rumpalina. Niin. Niin mä vastasin, et myydä pois ne rummut ja kysyä, et huolisko ne vielä takas sinne Snagarille duuni. Jumalauta.